Kyllä muuten liikkuu mukavasti Kesla nyt. Vieläkö ei jännittäis yhtään, että täällä on kopterit ja kaikki ilmassa. Niin. No niin, päivää. Nyt olisi vähän erilainen reissu eessä. Aiko ammattileheltä lähteä toimittaja kyytiin. Kävin tuossa hallilla naaman pesemässä Renaultilla ja siellä Jokelan Taneli hyppää siitä, tuosta Kiimingistä haetaan kuorma ja sillä on kopterit ja otetaan Renaultille vähän kuvia siinä ja käydään kuorma hakemassa. Samalla vaihdettiin tuohon nostolle karaa tuohon Keslaan. Se on pikkusen naukassut, kun semmosen raskaamman kourallisen ottanut, niin se on kuulostanut niinku joku varo antais periksi, mutta ne oli vissiin tutkinut siellä ekassa huollossa, että vois kokeilla eri karalla Muuten on kyllä saanut mukavasti säätöihin tuon Keslan ja kävästäänpä vähän lastailemassa havukuitua ja katsotaan mitä me toimittajan kanssa tuossa keksitään. Tietenkin on kameroilla taas ristitulta siinä, että minä kysyin, että haittaako jos minä samalla itekin kuvailen siinä, että onhan tuo vähän erilainen reissu kun toimittaja lähtee kyytiin. Se sanoo, että jo vain se passaa. Mutta ajetaanpa tuonne, toimittaja oottelee tuolla Mehtätien suulla, niin ajellaanpa sinne kahtomaan mitä keksitään. Ruuhka-aikaan sattuu tämä metsikkön meno tässä. Täällä on toimittaja oottelemassa. Tätä käydään tavarat hakemassa kiinni. Joo, karavaihet. Läppäriä en vielä asentanut uutta, mutta Kaikki muu. Moro, pitkästä aikaa. Tänne nähtiin, oliko se vuosi sitten kun tää tuli teille? Se tuli se vanhempi auto tuli vuosi sitten ja oltiin siellä Kalajoella silloin. Joo. Tämä tuli nyt. Niin tää on tullut sen jälkeen. Joo, tuli nyt pari kuukautta sitten. Tää on niin uusi, mutta tässä oli jotakin, onko tässä jotain häikkää ollut? Joo, se oli silloin heti uutena, niin ei pysynyt ristilukko päällä silloin. Joo, niin mä muistan kun tuli, että älä käy vielä. Niin, että odottaa, että pölyt laskeutuu. Ei kuulemma nyt ei tuu positiivista tekstiä sanoa. Joo. Ootko muuten pelannut? Nyt pelannut sen jälkeen kun unelmat, ei oo ollut mitään. Tuli joku auto justiin tuolta pois. Ai jaa. Niin justi. Minä ajattelin, että täällä ei oo varmaan ketään, niin. Mutta ei sitä tiedä ikinä. Kaikki mahdollista löytäkään. Oliko sulla drone mukana? Onko tästä pitkä? Ei oo pitkä sinne. Ei oo, varmaan kilometri kääntöpaikalla. Joo. Minä vähän huuhtasin keulaa, että ötökät pois. Näyttää aika hyvä. Mä mietin, että jos me halutaan oikein olla nopeeta ja säästää aikaa, niin meidän kannattaisi tehdä haastattelua tässä ajassa. Se olisi vähän erilainen. Ihan miten vaan. Mulla ei oo silleen mikä minuuttiaikataulu. Mutta heitä vaikka tää siihen tohon, vaikka tähänkin käy. Joo. Joo, ei mullakaan sillä, että mä oon Vaasaan, niin se on iltahommiksi se menee se ajaminen kuitenkin. Mihin asti nää ajat? Vaasa.
Niin mä tuun sieltä Minäpä lähden köröttelemään. ottaa nyt ensin tosta. Tuo on hieno auto. Joo, kyllähän se kamerapeilit ja... Joo, kaikki Siis sulla toi onks toi GoPro toi? Joo, minä ajattelin lastausta kuvata sitä. Joo. Ja se olisi aika makea, jos siitä sais pätkää sitten niinku, jos pystyy laittamaan vaikka mullekin pikku pätkää siitä. Voidaan tähän vaihtokauppa, laita sinä drone-kuvaa mulle. Niin saadaan, joo, niin saadaan vähän. Mulla oli tarkoitus perjantain lähetykseen laittaa. Joo. Minä vähän polen näitä reunoja, kun tää meinaa jäädä vähän jälkeen tähän tien. Varmaan sulle heitä tässä tarinaa, mikä tuossa. Joo. Hypättiin Team Kajavan ja Lasse Kajavan kyytiin täällä Kiimingissä. Morjes Lasse. Morjesta. Ollaan uuden Renaultin puikoissa ja menossa pinolle hakemaan puita, niin mitäs kuuluu tänne Pohjois-Pohjanmaan? No, ihan hyvä kuuluu, että keli rikkoo ohi ja tämäkin paikka on ollut ajokielossa, että nyt päästään puita hakemaan. Helpottaa pikkuhiljaa. On vähän enempi paikkoja, mistä hakea puita ja siinähän se lämpimiä kelejä pieni. Hei, me tos pari Pro Forestia sitten nähtiin, silloin teille tuli edellinen Renaultti ja tää on nyt uudempi malli sitten, tullut joku kuukausi sitten teille, niin minkälainen auto ja koska tää on tullut? No se tuli tuossa kevättalvella tuli tämä auto ja tässä on kamerapeilit ja sähköinen ohjaustehosti. Siinä on oikeastaan 2 isoita eroa siihen vanhempaan Renaulttiin, mikä on ollut nyt 1,5 vuotta. Että auto on pelannut ja mukava tehdä töitä. Onko ollut minkälaiset kokemukset yleensä Renaultista? Onko tämä nyt toinen Renaultti teillä niin kuin järjestyksessä vai oliko aikaisemmin jo? Joo, tämä on toinen Renaultti ja ei Petterillä huollot ja autot on toiminut, niin ei voi valittaa. Vetteristä pitikin kysyä, että mitenkä Vetterin palvelut, eli ne tulikin jo siinä, niin paikallista palvelua teille, niin se varmasti on yksi iso tekijä, kun lähdetään niin kuin autoja ja kalustoa hankkimaan. Kyllä se on jo, että tuossa Kemi ja Oulu, tässä on hyvät korjaamot ja hyvin pääsee huoltoon ja varaosat tulee tänne hollille, jos niitä tarvii. Se on ja tuttu paikka. 10 vuotta on Petterillä uskottu autoja. Sullakin kokemusta muistakin merkeistä ja useampi vuosi puoltoratista, niin minkälainen Renaultti on ja minkälaisia positiivisia asioita tullut Renaultista esiin? No siis taloudellinen auto. Että napaperillä on tämäkin auto ja siltikin menee polttoaineen kulutus siihen samoihin mihin akseliperäinen Volvo. Ihan ei uusimmista Volvoista ole kokemusta, mutta tuommoinen 5 vuotta vanha Volvo, mihin on verrannut, niin akseliperillä, niin tämä napaperillä menee ja ylivaihteella samoihin kulutuslukemiin. Vähän allekin. Ja kulutuspuoli on aika tärkeä nykypäivän tässä kuljetusbisneksessä, tai aina se on ollut, mutta on tänä päivänä isompi asia vielä toi, koska hinnat heittelee aika rajustikin. Joo, kyllä se on, että sitä tulee kyllä seurattua itselläkin päivittäin. Koko ajan seuraa tuota kulutusta. Hei, Niin. Kyllä nekin on herännyt. Joo, ja sitä väri tekee sen, että ihan jokainen tulee. Joo.
Joo, toimittajan kanssa pinolla. Tuossa otettiin vähän haastattelua ja toimittaja kyseli, että miten on Renalti pelannut ja täpä pikkusen siirtää laitetaan vähän pankkoja eri lailla. Toimittaja on tuolla autoversilla. Laitellaanpa kärryyn vähän tästä alustavasta. Sillä on huippudroneet mukana, niin ajattelin, että jos sais siltä vähän drone-pätkää ja se halusi tältä nosturista videota, niin tehdään vähän vaihtokauppaa tuossa sitten. Kyllä muuten liikkuu mukavasti Kesla nyt. Vieläkö ei jännittäisi yhtään, että täällä on kopterit ja kaikki ilmassa. Niin ei ole vielä ainakaan naukassut kertaakaan tuo. On nostanut kourallisen. Nämä on tehty tuossa keskitalvella nämä puut. Tuossa tien toisella puolella olisi vähän tuoreempia, mutta minä että katsotaan nyt, että mitä näistä saadaan painoja. Tässä olisi mahdollisuus sitten sekoitella noita tuoreita sekkaa, että saadaan varmasti painot. Hei, te olette aika vahvasti nykyään esillä myös tuolla sosiaalisessa mediassa ja videoiden puolesta, ja mä näin auto oli Ruotsissakin käynnissä. Joo, tässä sitä Suomen ja Ruotsin rajan molemmin puolin pompitaan. Se on jo monta vuotta mennyt Ruotsiin puuta ja sitten sieltä tulee puuta Suomeenkin. Niitä saadaan kouttaa tossa. Joo, ja somessa tosiaan niin näkyy ihan hyvää näkyvyyttä saatu sieltä ja kaikenlaista videoa tulee, niin vähän lisähommaa tähän teidän puuna jo. Se on ihan mukava harrastus tuo videoiden tekeminen, että sitä on tullut nyt vähän aikaa harjoiteltua ja se on palaute ollut ihan positiivista. On, ja se on mun mielestä hienoa, että saadaan niinku suoraan täältä kentältä niin sanotusti sitä kuljettajien näkökulmaa ja näkemystä ja varmasti kommelluksiakin välillä, ettei tää aina ihan ruusulla tanssimista on tää homma vaan. Joo, ei se varmasti ole. Sitten kun tuntuu, että nämä hommat osaa, niin sitten alkaa sattumaan ja tapahtumaan. Kyllähän sitä täällä monenlaista paikkaa näkee. Se on hyvä viettää nuo kamerat mukana. Joo, niin jos sattuu sitten tarinaa. Joo, tuo haastattelujen antaminen on semmonen minun vahvuus, että sitä on mukavampi tätä juttua kertoa sillä lailla, että kukaan ei kysele, että mitä mieltä oot mistäkin. Mutta kyllähän noita pitää välillä antaa noitakin haastatteluja.
kyllä näistä kuitenkin 1100 kiloa saapi kourallisesta. Että ei ole ihan toivoton tappaus näistä lyö vaikka koko kuormaa näistä. Sen verran tulee tosiaan tuota ajomatkaa, että minä mietin, että pitääköhän tässä vähän niinku ottaa tuoretta ja vanhaa sitten tuohon. Että kuitenkin se on tärkeää, että saapi sen 50 tonnia, jos on mahdollista. Minkä kaikkeen kanaviin te teette? No mulla on itellä YouTube-kanava, sitten Virmalla on Instassa ja Facebookissa tilit. Eli YouTubessa kannattaa ehdottomasti ottaa sun tiliseurantaa sitten ja käydä katselemassa. Joo, jos kiinnostaa nämä hommat, niin sieltä Millä nimellä se on siellä? Lateko. Lateko, eli ehdottomasti me laitetaan linkin tähän videoon myös, niin kannattaa käydä katsomassa mitä kaikkea mukavaa siellä on ja me hypätään seuraavaksi tuonne pinolle lyömään puita kyyttiin. Mihinkäs päin puut lähtee nyt tästä seuraavaksi? Ne lähtee tuonne Pohjois-Ruotsiin, Elikkä se, että Billerud-tehtaalle lähtee tästä. elikkä sinnekin on jo joku satanen matka. No se on vajaa 200 tästä. Yövuorolla ne lähtee, tehdään kuorma valmiiksi päälle ja yövuorolla ne lähtee viemään sitten maaliin. Miltä näyttää Pohjois-Suomessa työtilanne näin kun lähdetään nyt kesäkuuta etenemään? Ei näytä kopterikuvissakaan. No minusta ihan hyvin kyllä. Mitä mehtäkoneet porukoita tietää noita, että koneet on metässä ja tämmöstä kuivaa keliä kun pitelee, niin ne saa ollakin siellä metässä sitten. Minusta aivan hyvät näkymät on tällä hetkellä. Kevät oli aika nopeasti ohi myös täällä Pohjois-Suomessa, niin auttoiko se sitä? Oliko se lyhyempi sitten tauko siinä välissä? Oli jo, että se kyllä meni tosi nätisti tuo keliitikko ohi, että se tuntui, että se kuivasi sitä mukaan, mitä se routa sulisi. Hei, te olette vahva näky, teillä on tyylikästä kalustoa aina viimeisen päälle, puhdasta kalustoa ja hyvän näköistä kalustoa, niin olette tuttu näky myös noilla erilaisilla rekkatapahtumissa, niin nähdäänkö teitä tänä vuonna esimerkiksi Power Truck Showssa tai muualla? No härmää ei ole suunniteltu mitään, mutta Metkoon tämä auto saattaa lähteä, että siitä on nyt puhuttu, että Renaultin osastolle tulisi tämä auto sitten Metkoon. Eli hyvin mahdollista, että tämä tosiaan auto nähdään Metkossa sitten livenä, niin kannattaa tulla katsomaan ehdottomasti paikan päälle. Ja kyllä teidän porukkaa varmasti näkyy sitten myös jalkautuneena näissä tapahtumissa niin Powerissa kuin Metkossa. Joo, se on vähän, saattaa olla, että minä napoutan siellä Renaultin osastolla Metkossa. Katsotaan nyt miten tässä asiat menee. Nyt tultiin vielä kääntöpaikalle, niin otetaan tähän vielä Renaultista kommentit, että mitenkä hyvin auto kääntyy. Nämä on aina aika ahtaita paikkoja, missä autoa lyödään ympäri niin sanotusti. Joo, tämä on tämä Ridemi-auto, että tuo teli on kääntyvä tuolla vetoakselien takapuolella ja kyllä se ihan mukavasti tuo kärryä. Tämä on semmonen aika hyvä kääntöpaikka vielä, että pääsee tälleen ajamalla kiertämään ringiin. Se nopeuttaa myös teidän hommia paljon. Joo. Toki nythän keli on hyvä, niin tässä on helppo kääntyä. Joo, täällä on hyvät senssit. Mukava hakea kuorma. Hei, me kiitetään haastattelusta ja me nähdään viimeistään Metkossa sitten taas Renaultin osastolla sun kanssa. Joo. Kiitoksia paljon. Kiitoksia. Se... Pakko sanoa, että on kyllä Kesla nyt sääjöissä. Tämmönen se pitää nosturi olla.
siirrän, niin ei tarvi niin urkia täältä. Ei tarvi paljon enää ottaa tätä. Hyvä. Mitä on? Joo. Nyt olisi kuorma niskassa ja nyt otetaan semmosia tyylikkäitä videoita tuossa. Kopterikuvaa ilmasta ja sitten tämä taneelikuvaa maanpinnalta. Nyt otetaan hienoa kontenttia. Tehdään vielä semmonen temppu, että puoltaa vähän tasoja alaspäin tässä. On niin hyvä tie, mutta puoltaa vähän tasoja alaspäin, niin näyttää vielä paremmin. Äkkiä keula ylös, ettei puskuri tökkä tuohon keskipaltteeseen.